Työttömyys on monelle osa arkea. Keski-Suomessa työtä etsii noin 17 000 ihmistä. Työttömyys heijastuu taloudellisen tilanteen lisäksi hyvinvointiin monella tavalla. Se voi vaikuttaa mielialaan, päivittäisiin rutiineihin ja ihmissuhteisiin. Me Keski-Suomen hyvinvointialueella tuemme hyvinvointiasi ja edistämme työllistymistäsi työttömän terveystarkastuksilla ja työkyvyn tuen tiimin toiminnalla. Työttömän terveystarkastus alkaa digitaalisen esitietolomakkeen täyttämisellä. Täyttämäsi tiedot siirtyvät suoraan esitietoihisi, joiden perusteella hoitaja voi suunnitella juuri sinulle sopivan terveystarkastuksen. Terveystarkastuksessa tunnistamme ja vahvistamme työ- ja toimintakykyysi vaikuttavia tekijöitä sekä kartoitamme yhdessä terveyttä edistäviä valintoja. Järjestämme sinulle tarpeesi mukaan muita sosiaali-, terveys- ja kuntoutuspalveluita tai kutsumme koolle työkyvyn tuen tiimin. Voit hakeutua työttömän terveystarkastukseen 3-5 vuoden välein tai aikaisemmin, jos työkykyysi on tullut muutoksia. Terveystarkastus voidaan toteuttaa myös etäyhteydellä kotoa käsin. Etäyhteyttä varten tarvitset joko älypuhelimen, tabletin tai tietokoneen. Kokoonnumme tarvittaessa työkykysi tukemiseksi yhdessä eri asiantuntijoiden kanssa. Työkyvyn tuen tiimi rakentuu aina sinun tarpeidesi ja toiveittesi mukaan. Mukana voivat olla terveydenhuollon ammattilaisten lisäksi esimerkiksi sosiaaliohjaaja, työllisyyspalveluiden ja Kelan asiantuntijat sekä tukihenkilösi, kuten joku sinulle läheinen tai koulutettu kokemusasiantuntija. Yhteistyössä laadimme työkyvyn tuen suunnitelman, jossa sovimme etenemistä tukevat konkreettiset tavoitteet. Oli tosi jännittävää mennä tiimiin, mutta onneksi siellä oli mulle entuudestaan tuttuja työntekijöitä. Koin, että mua kuultiin ja tulin ymmärretyksi. Tämä kokemus kohensi mun mielialaa ja lisäsi itsevarmuutta. Työttömänä mulle tuli merkityksetön olo ja jotenkin oman arvon tunne katosi. Tiimissä heräsi kuitenkin usko ja toivo siitä, että selviän tästä tilanteesta. Ja olen nyt päässyt elämässä eteenpäin. Tutustu työttömien terveystarkastuksiin tarkemmin verkkosivuiltamme.